Congratulations, Raymond. Joo, se oli siis niinku siinä. Tuolla loppukatskena oli vähän typerä oloinen siitä, että kun tuossa ei näkynyt, että Raymond hän käveli oikeesti niinku tukisauvan kanssa, että kun sillä oli tosiaan se jalka jäänyt, mutta sitä ei näkynyt jostakin syystä tässä versiossa, että eikö pysty ehitty koodata sitä sinne sisään tai mitään, silleen niinku kunnolla näkyviin tai mitään, mutta muuten oli kyllä, että niinku, mitä Razorbeardi pääsi pakoon, samalla lailla kuin Rayman ykkösessä aikanaan Mr. Dark päätti paeta, niin voi vaan todeta, että niinku sinänsä hyvin osattu noin kahden ekan Rayman pelin pahikset rakentaa, että heillä on niinku sellainen, niinku, että ne on paennut vaan jonnekin, että ne voi koska vaan tulla takaisin kostoa vaatien ja, tai koston nimen vannoin ja että me tuhotaan Raymani kostoksi ja näin, mutta tiedän nyt sitten, että mitä mestari Michel Anseli, tulloako aikanaan vielä palaamaan Rayman pelien työstämiseen nyt Legendsin jälkeen, kun silloin on vissiin muita projekteja ainakin tähän aikaan, kun tää nauhoitettiin tää vikajakso. Mutta että onko Anselilla mielessä vielä palata Raymanin pariin ja se jää nähtäväksi. Tää oli tämmönen tosi mukava nostalgiatrippi tehdä tähän, että mä tosiaan nauhoitin nää about viimeiset 6 jaksoa putkeen tässä. Niinku tämän mukaan lukien, niin mä nauhoitin kaikki niinku putkeen. Mä halusin saada tällä nauhoitussessiolla nyt lävitse tän pelin, että voidaan sitten katsoa jo muita projekteja mahdollisesti. Hirveesti näkyy kiinalaisia nimiä täällä kreditseissä, että aika paljon vissiin siellä osat ulkoistettiin tätä pelin kehittämistä tuonne muualle. Tosiaan niin tässä itse asiassa nyt vielä, että tähän ei periaatteessa pääty tähän tämä peli tästä, että Sebastian Bicornen muistolle. Tää on tosiaan vaan hän henkilö saattaisi kuolla nimittäin tämän pelin kehityksen aikana tai jotain. Ja tää kehtaa väittää, että 90% keltaisista lameista, kun mulla on 800 lamia. Että pitäisi jakaa nyt se 809 ja kertoa 100. Niin, jakaa se 890 ja kertoo 100, että saataisiin paljon se on 100%. Adventure goes on. Painetaan X:ää, niin tämän olisi voinut vaikka sisällyttää ekstra jaksoksi, mutta tehdään tämä nyt, että tehdään näin samaan syssyyn. Tämä on itse asiassa, tai no itse asiassa mä saatan skipata tän, mutta meillä on nyt jonkun matkaa. Niin tämähän on tosiaan hyvin Rayman yksityylinen tämä osio tässä. Mutta se johtuu siitä, että tää oli Rayman 2 ennen kuin se siirtyi 3D-puolelle. Niin kuin, että ennen kuin siitä päätettiin tehdä 3D. Ja jos mä oikein muistan, niin me voidaan tehdä näin. Ootas, pystyks mä jotenkin... Joo, hetkinen, miten se meni? Mä nytte, ootas. Joo, näin. Ammu sen tuohon. Ja sitten vedän sitä itteni luo, joo. Aha, nyt se katkesi tuo pätkä. Joo, elikkä tosiaan tää oli... tällainen siitä olisi voinut tulla, jos se olisi päätetty pitää niinku... Niinku päätetty pitää 3D, niinku 2D-pelinä koko ajan. Ne päätti sitten, että tehdään tästä tehdään pelistä 3D. Tiedän nyt sitten, mikä se oli se mikä siinä... En muista tarkkoja detaaleja tosta Did You Know Gamingista tai vastaavasta, että... Minkä takia päätettiin sitten tehdä 3D. 3D Rayman-peli. Tosiaan, tää taitaa olla niinku ainoa kokonainen taso, joka niin
niinku saatiin aikaiseksi ennen kuin siirryttiin sinne muualle. Hetkinen. Tässä meni. Tähän pitäis... No niin, nyt! Ja robotin on pystyy tällä lailla pistää väliin oikeesti pakettiin. Päästään tänne hakemaan lisääkin. Lisärin nappaaminen palauttaa myös helan täyteen, mikä on aika hauska mekaniikka niinku tasoloikassa. Missä on niinku hahmolla HP-mittari, että kun sulla on tota... Kun sinulla on tuota, keräät lisärin, niin saat myös helat täyteen, jos sulla on siis HP-mittari pelissä. Ja näinen pommi, joka pitää tehdä näin, hetki. Aha, no se meni vituiksi. Kokeillaan. Siellä olisi vaan lisääri kyllä tietenkin. Ja tää ei tosiaan ole edelleenkään sitä, että tää on pakko vetää, että saa pelin 100% läpi. Tai en tiedä, en usko itse, että näin olisi. Että täytyy vetää koko tämä lisäkenttä, että saa kaiken. Ja kuolta. Joo. Joo, eiköhän tää kuulkaa ollut tässä. Quit. Jepa. Meidän ei kannata enää tässä tuhlata aikaa, koska peli on lävihte. Joten tuota... Palattiin kätevästi tähän alkuruutuun, joten... Kiitoksia kaikille, jotka olette seuranneet tämän läpipeluun lävitse jollain tavalla, joko alusta loppuun tai sitten napsimalla sieltä täältä jaksoja tai jotain, mutta tuota... Täältä voidaan käydä vilkaisen vielä, että tuota, meillä on tallennettu viimeksi Prison Shipiin, ja meillä meni päälle 4 tuntia tämän pelin kanssa, kun katsoin, että mä offscreenissä kävin hokeen esimerkiksi puuttuvia lameja ja näin. Niin... Se on todennäköistä, että tämän läpipelun jälkeen katellaan sitten jo Rayman 3. läpipeluuta, niin kuin meikäläinen varmaan, kun sitten kun tämä jo viimeiset jaksot ilmestynyt, niin tämä viimeinenkin jakso ilmestynyt, niin sitten alkaa Rayman 3 Hoodlum Havoc läpipeluu alkaneen nauhoitukset niihin aikoihin, kun tämän jakson näitä jaksoja ollaan julkaistu. Mutta tuota, erittäin iso kiitos tämän läpipeluun seuraamista. Tästä tulee taas yksi sulka meidän hattuun läpäistyt läpipelut -osiossa. Ja minä olin CM. Me nähdään sitten seuraavan videon ja tai läpipeluun parissa. Se on morjens. Pää tarjottimella. Happy Grace Days. Mä niin ootan Rayman Legendsia kyllä tämän pelin jälkeen. Tää on niin loistava. Toivotaan nyt sitten, että tota tästä saadaan mahdollisimman hyvä läpipelu ja näin. Ja mä herätän. Let's do this! Wake up, bitch! Slap! Wake up, bitch! I'm gonna slap your face! Hyvää suomea, Hermanni. High five!